jos alkaa niinku pikkuset nuuskapurkit vituuttamaan, niin silloin kannattaa ostaa tämmönen. 1000 pussia. 1000 pussia nuuskia, siinä tullut sitten tämmönen pikkupörnykkä mukana. Pikkupörnykkä mukana ja sieltä voi sitten täytellä. Täytellä nuin ja tuota. Nuuskakaran tukusta ja vielä 50 €. Vielä 50 € maksaa tämmönen pönttö. Siinä on tosiaan 1000 pussia. 1000 pussia nuuskoja. Tuota, näitä saa ihan normaali originaalin makuusta on tämä ja sitten näitä saa mintun makuusena ja lakritsin makuusena ainakin nuuskakaaran tukuusta. Ja tästä on ite on kyllä tykännyt tästä, että mukavasti polttelilla ja tuota. Ihan hyvää makuusta nuuskoa, ei sinne mitään. Itekin kävin jossain vaiheessa tulla Haaparannassa ja tuua kerralla 2-3 tämmöistä pönttöä. Ottaa vaikka kaikkia makuja, minttua ja lakritsia ja tätä originaalia. Mutta semmonen. 5/5 annetaan kyllä arvosanas tälle setille ja näin poispäin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.